No se on persoonatreeni Arttu Pakkanen, moi. Tässä videossa käydään pistolikyykkyä läpi ja sen liikevarjo, että kuinka sit voi lähteä harjoittelemaan. Eli sehän on hyvä liike, sillä se lisää alaraajojen voimaa, parantaa tasapainoa ja lisää liikkuvuutta. Näitä kaikki me tarvitaan jokaisessa meidän arkielämässä ja urheilulajeissa, joten tämä kannattaa ottaa sun liikevalikoimaan. Mutta lähdetään katsoa. No niin, siinä oli nämä progressiot. Eli tosiaan sehän paransi liikkuvuutta, lisäsi tasapainoa ja me paransi myös lihasvoimaa. Joten sitä kannatti harjoitella, pistoolikyykky. Paina peukkuun, jos tykkäsit videosta. Ja ei muuta kuin nähdään seuraava video. Se on morjesta.